Attack commences in 30 seconds. Let's get to it already! Play of the Diddle. Oh, let's break it! Damn! Tunnettu maa, se on sun paskaa. Fire at will! Justice! Rain from above! Kato yhte! Blöp! Fire at will! Let's drop the beat! Nerf this! No niin. Mitä millekään niin jälle? Tuli se siitä loppuun. Tää oli tää kannalta. Blöp. Blöp. Se sanoo vaan, että sitä, että kun se laittaa pelaa soolona, niin pelaa yksi. Niin. Kupissa vittu. Ai se. Yksi, niin ai, okei. Okay. Voit se valitti, että mä laitan. Play of the match. Kattokaa tätä. Ekkön hieno. Justice reigns from above. Oli oli ne plus. Kato. Ana. Niin. Mitä? Tämä on teidän. Otapa tässä. Okei. En näistä tullut. No, et ehkä tuo Mäkkri. Ei se mikään. Tätä meidän tiimiä. Oi. Play of the match. Hellinge. Otana malli. Ai vittu, että kumpastu kaikki. Jumala. Hyvä, hyvä huoneessa. Purka tyttö! Siitä lähti. Nyt lähti. Sinne lähti. Yes, vielä play of the game. Nyt on kyllä. Nyt on meikä joulu. Into the iris.
on molemmissa. Hyökkäissä puolustuksessa vai miten? Ainakin puolustuksessa. Sit varmaan nähnyt sitä.